Ainakin osa meistä on vauhdissa. Hei! Mitä te huudatte? Rovaniemen kiekko! Mitä te huudatte? Rovaniemen kiekko! Siniset! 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 Voitan vie! Siniset! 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 Like Rocky. Mitä te huudatte? Rovaniemen kiekko! Mitä te huudatte? Rovaniemen kiekko! Siniset! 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 Voiton vie! Siniset! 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 Rovaniemen kiekko! Rovaniemen kiekko! Kärpät sanoo. Ja Junno sanoo. Junno, joka on minun henkilökohtainen hyvä ystävä, sanoo, että Kärpät on koko Pohjois-Suomen joukkue. Meillä pelaa tänään. Junno on minun hyvä ystävä. Joo, hyvä ystävä, housuissa. No vittu. Meillä pelaa Okei, kännissä soitin sille ja haukuin sen, mutta sitä ei lasketa. Meillä pelaa tänään. Vad kostar det hauki kilojen Kokkolan Hur många kronor kostar det Beffa idag i Kokkola? Ja tänkade haukikilo maksaa ottaa Ruunor i Rovaniemen torget. Vad kostar det in Kokkola-torget? Sä lausut se ihan väärin. Se on Kokkola-torget. Ei, mutta mä oonkin kokkolalainen, mä en osaa puhua ruotsia. No sitten joo. Mulla on huomenna aamulla alkaa 6:00 lähdettävä ajamaan isolla autolla. Rocky pelaa tänään rantaruottalaisia vastaan. Rantaruottalaiset on varmaan mun analyysin mukaan hirveän mukava porukka, mutta ne ei vaan osaa suomea. Joten meillä on etulyöntiasema, koska meidän joukkue puhuu suomea. Ja ne osaa sanoa toisilleen, että ota tai syötä. Ota. Ja silloin rantaruottalaiset ei ymmärrä sitä, että mitä tarkoittaa. Ne ottaa taklaavan miehen kiinni. Ja sitten kun kuvasta näkyy, meillä on paljon. Vittu mua.
Rovaniemen kiekko! Mitä te huudatte? Rovaniemen kiekko! Mitä te huudatte? Rovaniemen kiekko! Siniset, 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 siniset.